muista kuin lähe, että sanoa, että nyt mä niinku, tii, kun olin ollut sen laitoksessa se oikeastaan sen koko nuoruuden, niin sitten sit sä lähet sillä ajatuksella, että nyt mä näytän vähän, miten tätä elämää elettä ja mulla on niinku vapaus, vapaus, tehdä, mitä, mitä mä niinku haluan, mutta todellisuudessahan se oli sitä, että mulla oli sillä koulukunnassa, mulla oli hyvä olla, mulla oli ne tietyt rajat siellä, mulla oli se, sitä, niitä kavereita siinä, mutta sitten kun mä lähdin, niin mulla ei ollutkaan mitään. Mä olin niin kuin aivan, aivan niin kuin yksi, yksi ja niin kuin tyhjän päälle. Mä ei ollut mitään tavoitteita, ei suunnitelmia. Asunto mulle, asunto mulle niin hommattiin. Ei mitään muuta. Ei mulla ollut mitään suuntaa elämään. Ei mulla ollut mitään hajua, mitä mä niin kuin rupean, rupean, tekemään. Sitten se, niin se, tuli se, siihen tyhjiöön ja siihen... Mä olin niin kuin Mulla oli semmoisen elämän pelko, että mitä tässä tapahtuu. Elämän pelko? No oikeastaan. En mä tiennyt yhtään, mitä mä teen tällä elämällä. Aivan ajan sinne tyhjän päälle. Sitten se tyhjyyttä ja sitten se viina. viina tuli. Siitä asti mä olin alkoholisti. Se juominen lähti täysin, täysin lapasesta. Niin, että se saattoi olla ihan päivittäistä. Se oli niin kuin päivissä. Aina kun oli vaan viina, niin juot. kyllä se lähestulkoon lähes päivittäistä oli. Millä tavalla se sitten rahoitit sen oman juomisen? No siihen aika no työkkäri, työkkäri rahat meni kaikki, velaksi otettiin, velaksi otettiin viina. Se oli ehkä semmoinen iso ja sitten, sitten jotain, jotain konnuuksia varasteli. Varasteli, varasteli, jostain tai joi, jo, niin muiden, muiden, siivellä viinaa tai mitä nyt illo, milloinkin niin kuin keksi, keksitaan. Aika paljon me varasteltiin sitten, sitten niin siideriä. oliko se jotain tämmöistä ihan juoksukalia? Oli, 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 Ja sitten siihen aikaan ehkä tuli joku verran niitä kil, kilikalikeikkoja sitten humalassa tehtyä. Kilikalikeikkoja, eli... eli, eli vaan, niin, eli me vaan ikkunat jostain kaupasta sisään ja käytti hakemassa tupakat ja tupakat ja tuota, kaljat, kaljakorit sieltä. sieltä. Tuliko tuon tyyppisiä rikoksia tehty vielä silloin koulukodin aikana? Ei. Koulukodin aikana oikeastaan, mulla tuli lomilla, tuli mun ensimmäinen niin pahoinpitelystä sai eho alasta, eho alasta silloin. Minkälainen tilanne se oli? Se oli, me oltiin Torilla muistaakseni siinä on jotain riittää, oli jotakin jätkien kanssa, niin mä potkasin sitten yhtä niin päähän pää ja siitä sitten tuli pahoinpitelytuomi. Oliko se joku tämmöinen tilanne, missä sitten joku sanoi jotain ja omassa päässä napsahti? ja Joo, joku, joku riitatilanne siinä oli. En, en muista tarkkaan mikä se oli, mutta... Liittyykö siihen siis alkoholi? Liittyy, kyllä kaikki mun rikoksi, rikoksi, mistä mä oon tuomioon saanut, liittyy alkoholia plus muut päihteet, pillerit ja mitä nyt milloinkin oli käyttänyt sitten. Onko toi sellainen asia, mikä myös kaiken kaikkiaan on heijastunut siihen rikolliseen elämään, vai onko myös sit ollut joitain rikoksia, mitä olisi tehnyt ihan tälleen täysin selvinpäin? Ei. Ei musta, ei, ei musta ole tekemään rikoksia se selvinpäin. Silloin nuorena pystyi varastelemaan, mutta ei niinku... Sitten kun aikuiseksi, niin ei, aina piti olla niinku pää, pää niinku sekas, että jos jotain rikoksia teki tai jos tuli tehty rikoksia, niin pää oli sekas. Menikö se niin, että kun oli pää sekasin, niin silloin ajautui tekemään rikoksia vai oliko myös sitä, että ajatteli, että nyt lainausmerkeissä täytyy tehdä rikos, jotta sitten saisi sitä kaljaa tai rahaa tai tupakkaa tai mitä tahansa. Ja sitten sen, koska tiesi, että niitä tavoittelee, niin sitten ennen kuin lähti toteuttaa sitä rikosta, niin sitten vaan turrutti sen oman päänsä. no oli. Vai sekä va, jo, No, sanotaanko näitä sekä että. Sekä että, että jos jotain, jotain, lähdettiin tekemään, niin kyllä siinä piti olla, piti olla nuppi mutta kyllä ne enemmän oli semmoisia, mitkä sitten tuli, tuli. kun oli jo nuppi, nuppi sekaisin ja saattiin jotain mahtavia, mahtavia ideoita, niin sitten semmoisia ehkä enemmänkin. Tai niin väkivallan teot sitten hyvin sitten joku, joku tilanne päälle ja sitten hyvin impulsiivinen reagointi siihen. Hmm. Mitä sä ajattelit silloin, kun sulle tuli se ehdollinen tuomio? No mä pelkäsin enemmän niitä jätkiä, ketkä tuota, ketä mä olin potkassut, niin mä, ne oli jotain isompia kavereita ja sitten ne uhkas hakata mut pesäpalomaililla siellä oikeudenkäydessä, Mä oon kato rekelle valehteleen, kun mä tulin lomilta, että sitten mä sanon, että ei ole mitään tapahtunut, mä olin putkassa. Putkassa, putkassa niin sitten mun piti sanoa jossain vaiheessa, että mulla on oikeudenkäyntä tuolla Joensuussa, mutta mä en uskalla mennä sinne. Pelkkä, että mä saan turpaani siellä. Siellä, että se, ei minun se tuomio, tuomio, pelottanut, mutta pelotti se, että, että mä saan pataani, pataani siellä, mutta hakattaa sitten sen niin kuin väkivallan, mitä tein, niin... Tulee tulee niin kostu. Koetko että oliko sillä ehdonalaisella tuomiolla mitään vaikutusta sun omaan käyttäytymiseen? Ei, ei ollut mitään vaikutusta. Että ei mm. siltu, kun sä kä käytät, käytät päihteitä ja oot, oot, siinä, oot siinä niin kuin addiktiossa, niin ei, ei sitä ajattele tuommoisia asioita. Että ei ne, ei ne niin kuin kiinnosta, kiinnosta pätkän verratta. Mm. Joo, kun toi on just sellainen asia, mistä, mistä on lukenut tai sanonut käsityksen, että no, no voisi sanoa oikeastaan kaksi asiaa, että, että, jotta, jotta tuomioilla ylipäänsä olisi rikollisuutta ennaltaehkäisevä vaikutus, sen kiinni jäämisen riski pitäisi olla mahdollisimman korkea. Mutta sitten tuo toinen puoli kanssa, että, että jos, jos samanaikaisesti on sitten jotain tämmöistä, tota, no sanoa psy, psykiatrista oireilua ja sitten päihteiden käyttöön liittyviä mm. ongelmia, niin että, että jos, jos ne ei ei lähde mihinkään, niin, niin, niin sitten se pelkkä tuomio ei välttämättä johda mihinkään. No ei, se, ei, ja se, se johda, jos sä et niinku hoida, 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 niitä niinku omia, omia sairauksia, niin kuin alkoholismia vaikka pois, että jos se jatkuu vaan sitten se, sen jälkeen, niin että se sitten harvemmin muutu, en ainakaan itse muuttunut, että päinvastoin, että meni vaan niinku pahempaan suuntaan koko ajan. Niin miten sit, kuinka pitkään tämän tyyppistä elämää kesti, semmoista, että oli, oli, humalassa ja teki sitten tämmöisiä rikoksia? No niin pitkään sitä oli humalassa ennen kuin joutui linnaan aina, että mulla kesti 18-vuotiaasta 35-vuotiaaseen asti sitä, sitä, sitä niin kierrettä, käyttöä ja vankila vankilakierrettä. No, mutta siis ensimmäinen linnatuomio tuli siis 18-vuotiaana tai 19-vuotiaana tuli niin kuin ensimmäinen jouvulinnan niin kuin kiven sisään. Niin aivan, joo. Eli siis toisin sanoen voi sanoa, että, että sitä, sitä tämmöistä rikollista alkoholistin, tai niin sanoisiko että se silloin oli alkoholistin? No, osaan osin kyllä. Joo, mutta tämmöistä rikollisen alkoholistin elämää kesti sen vuoden verran ja sitten olikin jo linnassa. Niin, ja, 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 niin kuin päihteiden, muutkin päihteet tuli sitten tietysti kuviin hyvin, hyvin niin kuin nopeasti. Mitä kaikki No amfetamiini tuli silloin, silloin, silloin kun mä ollut 18 kanssa ensimmäiset suomen sisäiset kokeilut. Ja... Muistatko mikä sä kokeilemaan? no muista. Mulla oli vanhempi kaveri, kaveri joka möi kammaa ja mä sen kanssa juottiin. Se sitten ehotti, että tätä pienet töötit. Se sitten vielä laittoi, laittoi silleen, että se laittoi niinku... Niin ruiskut täyttää, kummatkin ruiskut täyttää kama. Ja sitten ne lyöttiin mulle niin kuin kumppankin kätteen niin kuin yhtä aikaa. Se oli mun ensimmäinen kokemus niin piikkihuumasta. Sehän meni aika överiksi. mulla tuntui, että tulee sydä, sydän rinnasta pihalle ja oksenteli ja oksenteli aika pitkään. Ja tuli todella, todella huono olla. Sen jälkeen en, en vähän aikaa niin kuin koskenut sitten, sitten niin amfetamiiniin eikä pikkihuumeisiin, mutta ne sitten, olisiko puoli vuotta mennyt, sitten taas, taas se jatkuu. Että. Ja sitten sit käytin ja söin pillereitä ja vein tinneriä kanssa. Mulla oli semmoinen... Tinneriä? Tinneriä on niin impatti. Impatti sitä, sitä aina välillä ja kipulääkkeitä ja kaikkea, kaikkea mahdollista, mitä siihen aikaan, siihen aikaan oli. Niin mitä kaikki pillereitä? Kipulääkkeitä, oliko siitä jotain muuta? Sitten niin pentsoja. pentsoja, rivatrilliä, sanoreita, dia, diapameja. Ne oli niinku pääsääntöisesti semmoisia, mitä, mitä niinku syöttiin sitten. Ja oliko silleen, että nämä tuli siis kuvioon jo ennen sitä linnareissua? No joo. Kyllä niitä oli varmaan kokeiltu, kokeiltu jo niinku enne, ennen sitä. Joo, mutta voiko sanoa, että se päivittäinen elämä siis käytännössä koostui just päihteiden Joo. käytöstä ja sitten rikosten tekemisestä? Niin. Oliko silloin mitään urheilua? Vai oliko se sitten ihan No mä, mä kävin yhden kerran tuota, Jospa a junior, reenessä. reenessä sali, salipändyssä, mutta mä menin sinnekin suoraan. Mä olin vetänyt piria, piria töitä, että mulla on vähän ehkä vähän ollut vielä verta tuosta hiasta ja... Sitten mä kävin siellä pelaamassa. Sitten kun tuntui, että ei kuulu siihen porukkaan, porukka, eikä saanut niin semmoista mitään, vasta vastakaikkuu siitä, niin sitten sit mä lähdin juomaan ja siinä, siinäpä ne oikeastaan oli. oli sitten, siihen jäi niin urheilu, urheilu niin Tietysti pelattiin jotain of höntsä, höntsäfutista ja tämmöistä, tämmöistä, mutta semmoinen tosissaan tosissa urheilu sitten. Sitä oli aika vähän, vähän sitten kun käytti, päihteitä, päihteet. Se päihde vaan ajaa niinku kaiken, kaiken, niinku, kaiken niinku eelä, mikä, mikä sulla niinku on, on niinku elämässä. se ottaa niinku täysin, täysin niinku susta vallaa. ja millään mulla ei ole niinku mitään väliä kuin sillä, että sä vaan saat se seuraava annoksen. Ja sitten mielellään sitä seuraavaa että olisi mahdollinen pitkälle, pitkälle tavalla ainetta tai viinna tai rahaa, että saat niitä, saat niitä aineita. Niin, millään mulla ei ole mitään väliä, että kuhan saisi aina. Kuhan, kuhan, niin kuin vaan saa se pääse Se elämä pyörii vaan niin sen, sen niin ympärillä. Et siitä 18-vuotiaasta sinne 35-vuotiaaseen asti, niin mulla, mulla, vaan oli se, että mistä mä saan seuraava annoksia. Mistä mä saan, miten mä saan niin kuin pää, pää Et, Ei, niin kuin oikein millään muulla ole niin mitään väliä. Se on. Sä vaan haluat, sekoittaa sen päässä. Oliko sulla mitään semmoista, että olisi kaivannut nimenomaan tiettyjä päihteitä vai oliko se enemmänkin vain, että mitä tahansa? No lähinnä oikeastaan mitä tahansa, mutta mulla se viina oli semmoinen, että se ehkä niin kuin vähän poisti sitä mun ujoutta ja arkuutta ja teki, teki niin kuin ehkä vähän rohkeammaksi. Sitten toisin taas, kun amfetamiini oli mulle semmoinen, että muut räpläsivät. Räplesi ja purki, purki, ja ynnä muuta. Sitten mä olin niinku vetäydyn niin kuoreen, kuore. Se niinku rauhoitti, mutta mu mu aika moni niinku sääti, sääti kaikkea. Mutta mä niin tuntui, että mä niin vetäydyn kuoreen ja sitten on vaan siinä. Polttelen tupakkaa ja kattelen, mitä, mitä niin muut, muut Et se ei ollut semmoinen... Aine oikein, mistä hirveästi tykkäsin, mutta käytin, käytin silti, kun muutkin, muutkin, sitä käytti ja sillä sai, sillä sai vähän, vähän niin kuin, siltä se vähän selvisi aina sitten, kun joi viinaa, niin sitten kun veti töitä, niin sitten oli taas vähän aikaa niin selvä. Ja se on semmoinen niin kuin kierre, sä haet vähän niin kuin, ensin sä vehät itse hirveäseen kuntoon, että hyvät pysyt tolopillaan, sitten sä vehät piriä ja sitten sä oot vähän aikaa taas tolopillaan ja sitten taas alkaa että nyt on tässä liian selvä olo, että saa pillereitä ja viinaa, se on semmoinen. Haet jotain niin kuin olotilaa mikä olisi niin hyvä, hyvä niin sulla. No, oliko se amfetamiinin ihan siis päivittäistä? No ei se nyt ihan, ihan päivittäistä ollut. Mutta kuitenkin ei, viiko, ei, viiko, niin, vois ei, sanoa niin viikottaista? No voisi sanoa, että viikottaista, ehkä silloin, silloin kun olisi siviilissä. Että. Sitten, sitten, myöhemmin, kun tuli supu, supukuvio, niin sitten se pikittäminen oli päivittäistä. Joo. Niin tuosta on kyllä just kuuluu, että monet ja ehkä tyypillisesti just rikolliselle elämänpolulle päätyneet ihmiset, niin jos on ollut diagnosoimaton ADHD, niin silloin tätä amfetamiinia on käytetty vähän semmoisena itsellääkin tämän menetelmänä. Ja just se, että jos miettii siis ADHD-lääkkeitä, niin monethan niistä on amfetamiinijohdannaisia. Ja silloin jos on ADHD ja saa sopivan määrän sitten ADHD-lääkettä, niin sen, sen, sijaan, että et kiihtyisi, niin nimenomaan rauhoittuu. Että tuosta ton perusteella Just, jos sanoit, että, että amfetamiinista tuli pikemminkin mm. rauhoittunut olo, niin voi sanoa, että, että, se, että se ei kuulosta ihmeelliseltä, jos sitten on. Ei, kyllä, jos on ADHD. kyllä. Jos kyllä. On sitähän se on justiinsa ollut, että se on niinku rauhoittanut, rauhoittanut vain just sitä, sitä niinku sitten. ADHD. Niin. Menikö sinun muuten että onko sinulla siis diagnosoitu myöhemmin ADHD? En ole käynyt missään testissä, testissä niin tälleen aikuisella, että onko. Okay. Onko, että ne on vaan silloin, silloin niinku nuoruudessa tehty ne tehtyjä, niin ne testit, en osaa sanoa, sanoa sitten, että mikä olisi tänä päivänä tulossa. Joo. Ähm, mutta tosiaan siis 19-vuotiaana joudut ekaa kertaa vankilaan. Alkuun se, että minkä takia joudut vankilaan ja sitten minkälaista se oli, mutta jos vielä mennään siihen syyhyn. Joo, sakko. Joku sakkotuomio. En muista mistä, mistä, mutta sakot oli maksamatta ja siitä siitä sitten passitettiin ensimmäistä kertaa vankilaan. Vankilaa. Ja kyllähän se pelotti tietysti se ensimmäinen, ensimmäinen kerta, kerta, kun mennään sitä on telkkariohjelmia katsonut, että jos siellä saippuot tippuu niin mitä, mitä siellä käy ynnä, ynnä, ynnä muuta, mutta ei siellä mitään niinku semmoista ole. Mutta mullakin kävi silleen, että semmoinen vanha, vanha hörho otti mut niinku siipien suojaa sitten ja kertoi niitä omia, omia sotatarinoita ja sitten se tarjosi mulle vähän huumeita ja sehän oli mulle kova juttu sitten, että okei, sai sitä niin kuin semmoista niin hyväksyntää semmoiselta li, lin, linna ja sitä rupesi niin ihan sitten sitä, että tämähän on niin kova jätkä tällä on niinku... niin siihen, siihen... eipä mennyt pitkään, kun oli itse sitten siinä samassa, samassa pisteessä, että koko ajan oli niinku, siellä siellä niin kuin linnassa, linnassa istumassa. Mm, niin kuinka pitkä tämä sakko tuomio sitten oli? Ei, ei se ollut muutamia kuukausia. Joo. Ja sitten kun vapauduit, niin... Päihteiden käyttö jatkoi ja sitten seuraava tuomio, olisiko ollut, olisiko ollut joku muutama, muutama kaksi-kolme kuukautta ja sitten tuli, sitten tuli pitempi tuomio. Se oli muistaakseni yli kolme vuotta sitten. Ja mistä se oli? Se on törkeä pahoinpitely minkälainen tilanne vielä tarkemmin? No en, en mä halua niitä, niillä niinku väkivalla teo, teolla niinku millä, millään tavalla niinku, tai niitä niinku kerrottuja, muistella, muistella, että kun törkeä, törkeä siitä tuli kolme, kolme vuotta tuomioita. Miten sitten tokalla kerralla, kun oli linnassa, niin pistikö se miettimään yhtään enempää, kun sitten tuli vähän pidempi tuomio? En tiedä, jotenkin se tuntui, että se oli, nyt on, jotenkin se oli vähän niinku kuin päinvastoin. Että päinvastoin? Päinvastoin, että joo, nyt kato, on pitkä, pitkä tuomio ja vähän saa niin sitä, ehkä, ehkä niin sitä, just sitä mainetta ja muuta, muuta. koska vaikka kyllähän se linnassa oleminen on niin aika, aika, aika niin karsseeta, karsseeta, mutta ei se niin siitä millään tavalla, en kyllä opikseni ottanut, että päinvastoin päin, vastaan, päin vastaan. sitten meno vaan niinku niin sitten, kun pääsi, pääs, pääs niin siville. Ja sitten tuli, tuli tietysti siihen aikaan, niin tuli käytetty aika paljon vankilassakin päihteitä. Että sekin oli niin kuin, kyllä viikosta oli ainakin sen kolme neljä päivää se niin kuin sekaisin sielläkin. Niin tämä on just jännä, kun mitä on lukenut tai kuullut, että, että, vankilassa päihteiden käyttö, siis nykyäänkin on ihan tavallista tai silleen, että siinä ei ole mitään, se on millään tavalla tavatonta. Ja sitten jotenkin ajattelisi, että no eikö vankilan pitäisi olla semmoinen ainakin näin paperilla paikka, missä sitten asioita pystyttäisiin kontrolloimaan, mutta että mä en tiedä, että johtuuko se siitä, että kaikkialla, missä on ihmisiä tai mihin liittyy tämmöinen inhimillinen toiminta, niin sitten on mahdollista, että on jotain yksittäisiä tahoja, jotka on korruptoituneita tai sitten, vai, vai mistä se onkin? Miten sä itse sanoisit? Siellä on ihmisillä aikaa paljon miettiä, että mitä sä saat niitä huumeita sinne vankilaan, vankilaan sisään, että siellähän on fiksuja, fiksuja kavereita, että paljonhan ne tulee tulee sitten lomilta tai perhetapaamisista tai jossain, jossain, kirjeessä tai nykyään tietysti vähän tarkemmat ne, tarkemmat ne systeemit tai joku voi heittää ajan ylipaketteja ja onhan niitä niin keinoja, keinoja, vaikka, vaikka minkä verran. Tietysti varmaan voi, voi niin tuo, tuo vartijakin ja kaikkihan, kaikkihan niin mahdollista. kyllä sinne niinku huumeita niin saa, se on niin yksi mikä on varma Hmm. Mutta vaikka, että korona-aikana saattaa olla pikkusen tiukempaa, kun ei ollut mitään sitten perettapaamisia, eikä mitään, mitään lomia, lomiakaan, niin mä vaikka, että silloin on ollut vähän, vähän haastavampaa. Mutta aina kun on liikettä ulos ja sisään, niin siellä, siellä kyllä varmasti se tavara, tavara niinku liikkuu. Hmm. Mutta ajatus siitä, että, että vankila olisi paikka, missä voisi parantua huume- tai päihdeaddektiosta, niin et se ei ainakaan sit läheskään kaikkien kanssa pidä paikkaansa. No voi, sillä parha. Eihän se tietysti ole pakko, pakko niitä ostaa. Että ostaa. Niin, niin, no siis niin. toki Mutta niin. mut, sit... ajatus siitä, että, se olisi semmoinen paikka, missä se, missä joku missä ihme... ei olisi päihteitä. Niin. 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 Ei, ei ole. Ei ole kyllä varmaan varma niin mikään mikä vankila. vankila että semmoinen. Ehkä avo, avotaloissa, mutta sielläkin kyllä monet valitettavasti niin kuin käyttää tai myy, myy tai tuo, tuo, tuo sitten sinne, sinnekin niitä, huumeita, mutta kyllä siinä varmaan joka vankilassa on, on niinku niitä huumeita. Ja sitten tietysti vankilassa ne on, ne on, aika paljon kalliimpia kuin sitten taas ta, täällä siviilissä. Et se hinta, hinta on niinku, saattaa olla viisi, ja viisin tai kymmen, kymmenkertainen. Niinku, niin mitä se mitä itse silloin, kun sä olit vankilassa ja sitten käytit päihteitä, niin miten, miten se puolet asiat rahoitettiin? No, tai mitä sä rahoitit sen? Niin, no kantti, sitten jossain vaiheessa sitten vähän, vähän muuta huumeita siinä. Siinä samalla, niin siinä sain sitten, sain niinku sitten itekin, itekin, että, ja sitten siviilistä, siviilistä, se laittoi rahaa, niin sitten sillä äitiltä, äitiltä pyysi rahaa ja taas valehteli, että johonkin, niin sitten, että se meni, mm. se meni, meni, meni niinku sitten huumeessa. Jussi Latvala miten sun äiti reagoi siihen, kun ihan ensimmäistä kertaa sai... Vankilatuomio ja mikä reaktio oli sitten tähän toiseen toiseen tuomioon? Öö, no mitä on niinku äitin kanssa jutellut, niin kyllä se niin kantaa niistä niistä kuin siihen aikaan. Sitten, kun aina kun tulee yli kaksi vuotta tuomioon, niin lehessä on nimet nimet, niin sitten se tavallaan, kun äiti ei niistä asioista niin puhunut kellekään, niin sitten se syyllisyys ja semmoinen häpeä, että poika, poika on niin tehnyt, tehnyt, rikoksia, niin sehän oli äitillä aika, aika niin kova, kova, paikka, mutta toisaalta sitten sille oli aina, aina niin helpotus, kun mä olin vankilassa, se ei tarvinnut, ties missä mä olin, niin se ei tarvinnut huolehtia siitä, että tulee, tulee joku soittaa, että poika on tapettu tai pojalle on tehty jotain tai mitään muuta vastaan, vaan sitten aina, aina niinku miettinyt, miettinyt siitä, että tietysti sitten se ikävä, ikävä siitä, että ei näe poikaansa, niin sitten on taas